Blues IFK-ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa päävalmentajat Jyrki Aho Bluesilta ja Antti Törmänen IFK:n puolelta. Antti, aloitetaan vierasjoukkueen kommentit tästä pelistä. Jos saadaan siihen mikrofoni, kiitos. Joo, saadaan. Muutama eka vaihto hyvä siinä ja saatiin jotain hyviä tilanteita ja avausmaali oli iso Bluesille, se nosti heidän osakkeitaan. Meillä ylivoimapeli heikkoa ja kruununa siinä sitten alivoiman maali ja siinä se oikeastaan, siinä se sitten olikin. Kiitoksia ja Jyrki, Blues-kommentit. No joo, ihan voi käänteisesti sanoa toisinpäin, että HIFK:lla oli pari aika isoa paikkaa siihen heti alkuun ja Nieminen otti tärkeät torjunnat siihen ja sitten tulikin suora hyökkäys ja me tehtiin maali ja tietysti se alivoimamaali oli äärimmäisen tärkeä maali sitten siinä oltiin vähän, tapettiin jäähyjä ja yksi sitten tuossa vielä tuli vähän niin kuin omaa, ei oikein oltu, ukot ei oikein ollut hereillä penkillä, niin se vielä siihen niin kuin kaiken kukkuraksi, mutta ei, tämä nyt oli yksi peli ja tyytyväinen. Tietysti pitää olla 3 pisteeseen ja huomenna pelataan sitten taas Nurensjöldin kadulla jääkiekko ja sitten tulee erilainen lätkäpeli taas varmasti, että tuo Kaukalon koko tekee omat juttunsa siihen ja huomenna on uusi pelipäivä, eihän siinä se ihmeempää. Kiitoksia toimittajat, olkaa hyvä. Joo, mä haluaisin kysyä molemmat valmentajat, mitä mieltä tuosta mailapelistä, mitä tulee, varsinkin kun lähdetään puolustussuuntaan, niin puolustava joukko ja pelaaja, niin ronkkii koko ajan ja jää vielä tuonne näkö tuleva oikein, niin kerroksi toista. Ottaako kumpi kiinni tähän ensin? No se on vallitseva linja, että tärkeää olisi, että se pysyisi aina samana, että tietenkin se varmaan, mitä sääntökirja on kirjoitettu, ei varmaan sillä lailla kirjoitettu, mutta tärkeä olisi kumminkin siinä, että se pysyisi aina samana se linja. Se on se iso haaste. Niin, mailalla puolustaminen on ihan oikein silloin, kun se kohdistuu sinne alas, eikä esimerkiksi iskuina käsille. Että tässä pelissä puolustetaan joko ukkoa, eli fyysisesti pelaamalla, tai sitten puolustetaan sillä mailalla siellä alhaalla pelaamaan ja siihen kuuluu myös sitten, että välillä lyödään sinne mailaan ja siihen kiekkoon. Ne on osa tätä peliä myöskin, mutta sitten taas kirvesiskut, kun muut, niin ne ei taas sitten kuulu lajin nimeltä jääkiekko, koska siinä menee sitten helposti sormia poikki tai ranteita poikki. Onko muita kysymyksiä? Kiitoksia. Päätellään tämä. Seuraava ottelu täällä Espoossa on sitten viikon päästä torstaina. Silloin nähdään.